Hei, monessa sote-organisaatiossa tietoturva saattaa kuulostaa siltä, että siihen tarvitaan IT-velho ja kristallipallo. Todellisuudessa hyvin tehty tietoturvasuunnitelma on paljon yksinkertaisempi. Se on arjen käyttöohje, joka auttaa, jos joku painaa väärää nappia tai järjestelmät ei toimi. Suunnitelman avulla tiedät etukäteen, mitä pitää suojata, miten ongelmat hoidetaan ja kuka tekee mitäkin. Silloin pienistä häiriöistä ei tule kaaosta ja arki rullaa rauhallisemmin ilman paniikkipuheluita kello 2 yöllä. Lisäksi suunnitelma helpottaa viranomaisvelvoitteissa ja antaa asiakkaillesi luottamuksen siihen, että homma on hallussa. Kurssillamme saat selkeät ohjeet ja työkalut, joilla rakennat tietoturvasuunnitelman käytännössä ilman mystiikkaa ja ilman turhaa jargonia. Tule mukaan ja tee tietoturvasta vahvuus, eikä pelottava mörkö.